Video 15 osa 5. Miten maalasin tämän Berg-auringon laskun ja kuun? En sekoita oranssiväriä ja magenta. Maalaan pilvet lähellä horisonttia tällä värillä. Käytän kirkkaita ja tummalila värit. Maalaan toinen kerros pilvien sekoituksesta kirkkaan violetti ja magenta. Pilvet tummuvat kun lähemmäksi katsojaa. Maalaan päälle pilvien violetti. Olen värit sekoittuvat ennen ne kuivuvat. Tämä opetus jatkuu osittain 6.